meritaso nojapuilla. Seuraavaksi vuorossa on Venus Romeo Walesista, nuori nainen, joka neliottelussa saavutti eilen kakkossijan heti Jessica Hagin jälkeen. Nousee tänään heti ylös, jatkaa ala-aisan kautta takaisin yläaisalle. Eilinen karsintojen kolmonen esittää tässä Katsev-irroituksen. Siitä Fritin kautta koko käännösjättiläisiin. Hieman puhtausvirheitä, jalkavirheitä tuossa jättiläisen aikana. Alastuloon otetaan kiihdytysjättiläisen kautta vauhtia ja suorin vartaloin kaksosvoltti nähdään hänen alastulona. Eilen eri tason ajapuilla Venus Romeo oli kolmas, Ida Laisi oli kaikkein paras ja Hog, joka jäi pois tästä telinekilpailusta, oli kakkonen eilisessä karsinnassa. Nyt puhutaan mitalitason suorituksesta tälläkin telineellä. Pienet jalkavirheet sävyttivät tätä sarjaa, mutta liikkeet kuitenkin loppuun asti, joten sisällöt vastaavaan tapaan kuin eilisessä suorituksessa. Eri tason nojapuilta Venus Romeon pisteet 12,3 ja hän menee toiseksi.